Läri! Mitäs mennä? Mihin päin? Auto. Missä päin autoa? Missä päin autoa? Hyviltä vedätte. Läri. Päivä. Mulla on aivan vapaa päivä. Tässä mitään. Hei, Lauri. Nouse nyt saatana, hei. Läri. Oikeesti. Mennään. Tuu. Mennään. Skarppaa sen verran. Tunnin lento. Käydään negatiivon bussille. Tää on varmasti joku. Pakko lähteä. Mä sen kyllä näen tuossa koneella, jos... Joo. Ei. Otta väärässä. Tee väärässä. Selviää kun pääsee kentälle. Sano yksi. Tää varautuu siihen, että tää yksi hullu ei pääse. Oota, mä sanon kameralle, että oikeesti tää ikusteta. Nyt on todella hyvä meininki. Täällä on Tiia puhelimessa. Joo, kaikki päin.